Yo, good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls. Nilo 22 here is the Saturday night in the morning, in the morning. In the out, no, sunshine in the outside, sunshine in the sleeping, right now, a little bit, coffee time in the Saturday night. Good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls, niin otet tisunsa. Hyvää huomenta kaikille. Ei ole vielä aurinko noussut, kun yritin selittää englanniksi, mutta ei, meidän se englannin taito ei taitu. Se ei vaan kertakaikkiaan taitu, kun ei mikään muutkaan kielet taitu sitten. Ei taitu edes ruotsikaan. Et for tre, fyra, fem, otta, niu, tiiu. Elva, tolva, luppakorma. Näin se vaan menee. Siinä oli vähän ruotsiksi noin numerot sitten. Sitten oli sillain. Että siinä oli vähän ruotsiksi numeroita, mutta muuten mä en osannut ruotsia yhtään. Eikä myöskään kiinnosta. Näin. Että semmoista. Mut joo, hyvää huomenta kaikille ja se olisi lauantai. Lauantai sitten, eli mikäs päivä se lauantaita nyt sitten. Katsotaan se kohta, mikä päivä lauantaita se on sitten. Ja avaan tästä. No, puhelin ei meinaa aueta millään. 7 tuntia 12 minuuttia tuli nukuttua. Lataappas nyt se unitieto sieltä. Mikäs kestää? No, mikä kestää? Hittoko hidasta. On tää kyllä jäätävä hidasta tää tieto tässä meikäläisellä, että mitä meikäläisen unitietoja nyt katsellaan. Kyllä lataa niin hitaasti. Joo, ei ole niin kovin yhteensopivuus tän laitteen kanssa, tän kännykän kanssa. Että ei pitäisi noin hitaasti ladata tota meikäläisen unitietoja. Se pitäisi olla luikauksella noin tiedot meikäläisestä, että mitä kauan mä olen, mitä mä olen nukkunut. Eikä ton pitäisi lataa noin kauheasti. Ja sitten taas tää valittaa tätä päivitys on saatavilla. Tää valittaa tätä saatanan päivitystä, sori kielenkäyttö. Sanoo tota päivitystä, mutta kun minä katson sitä päivitystä. Tiedosto saattaa olla haitallinen, niin en mä päivitä. Minä en vaan kertakaikkiaan päivitä, kun se voi olla haitallinen se päivitys. Voi tulla virus, voi tulla kännykkävirus. Ja sitten jos tulee kännykkävirus, niin sitten voi sanoa, että hei, entinen kännykkä sen jälkeen. Ja sitten lähtee salasanat ja kaikki muukin käveleen sen jälkeen, jos menee lataamaan ton päivityksen. Että näin, nyt se tuli se tieto. Se pitää olla se päivitys sillain saatavilla, että kun minä menen Google Play, kun minä painan Google Play-nappia pohjassa, ja sitten tulee noi omat sovellukset, ja sitä kautta, kun mä painan siitä omat sovellukset, ja sitten tulee noi päivitykset saatavilla, niin silloin siellä pitäisi olla sen päivitys. Silloin siellä pitäisi olla se päivitys, eikä silloin, että kun siinä laitteessa on se päivitys, vaan se pitäisi olla silloin se päivitys siinä just siinä Google Playn kautta se pitäisi päivittää, eikä se ohjelma sano mulle mitään päivityksiä. Näin. Mutta joo.
Nyt. No niin, 4 astetta lämmintä. 3/4. Jop, tarkista taas näyttääks tää. Täytyy tarkistaa näyttääks tää just sitä, mitä mä ajattelin kattoo. 4 astetta tänään pilvistä. Aurinko nousee 5.39 ja aurinko laskee 21.06. Se aurinko on noussut ylös. Mene nyt päivitykset. Mut se aurinko on noussut 5.39. Eli 6. Ja sit se laskee 21.06 yli 6:09. Kuu nousee 25.25 ja kuu laskee kuun lasku on 9.39. Kuun vaihe 3/4. Valaisu 53.9%. Kuun vaihe päivällä on 23. What? Tää on jännä. Tää sanoi, että tästä edellisessä kännykässä, että tämä vuorovesi ei ole näytä sinun alueellasi. Mutta nyt kun mä katson vuorovesi tänään, miten se voi olla mahdollista tässä kellossa, kun se edellisessä kännykässä se sanoi, että toi vuorovesisysteemi ei toimi vaan meikäläisen edelliseen kännykkään. Ja tämän appin mukaan se ei toimi. Mutta nyt se muka toimii sitten. Nyt se muka tämä vuorovesi, tämä toimii. Miten tämä appi voi nyt yhtäkkiä nyt muka toimia sitten? Mä en vaan käsitä. Kun se sanoi, että aikaisemmin, kun mä oon sitä katsonut tuota vuorovesisysteemiä, olen aikaisemmin katsonut. Niin sit se on ilmoittanut, tää puhelin on ilmoittanut sen, että sinun alueellasi ei voi näyttää vuorovesihommaa, mutta miksi se nyt näyttää? Miksi se nyt sitten näyttää? Se on vähän mysteeri. Miksi se nyt sen näyttää sitten tässä toisessa kännykässä, kun se on ekan kerran katsottu, niin miksi se tässä näyttää sitten? Heräsin yöllä kerran. Olen nukkunut 7 tuntia 12 minuuttia unia, eli syvää unta 3 tuntia 12 minuuttia, kevyttä unta 3 tuntia, ja missä nähdään unia, se REF-uni, tunti on ainoastaan sitä, milloin nähdään unia. Ja syvää unta mulla oli se 3 tuntia ja siihen 12 minuuttia päälle. Ja sitten mulla on kevyttä unta, just se 3 tuntia. Mulla on syvää unta ollut vain 12 minuuttia syvää unta. Ja tunnin mä oon nähnyt unia. Mulla on tunti, mä oon nähnyt unia. Muuten mä oon nukkunut niinku aika uskovan levottomasti. Näin, uskomattoman levottomasti mä oon muuten nukkunut niin, että lähtee. Jos toi pitää toi aika hyvin pitää paikkansa noi unet, miten mä oon nukkunut. Joo, sen huomaa itsekin, että mä nukuin aika levottomasti. Mä en pystynyt pelaan oikein. Mä ihmettelin tossa eilen, että eikö pysty Mortal Kombatia pelaan, eikä mitään muutakaan peliä. No, ei pystynyt pelaan. Meikäläisellä oli lataukset kesken eilen, ja se latasi aivan uskomattomasti sitä peliä sinne koneelle, tonne. Ja hirveet lataukset oli menossa. Ei pystynyt mitään peliä pelaa oikein tuolla PS-konsolilla. Kun oli kauheet lataukset menossa siinä konsolilla, oli hirveet lataukset menossa, niin ei pystynyt oikein pelaa mitään. Nyt sitten äkkiä täytyy ottaa kuumaa vettä tästä nopeasti. Ei kuumaa, kun kylmää. Ei kuumaa. Kuka nyt kuumalla teki yhtään mitään, mutta kylmää se olla pitää. Kylmää vettä se olla pitää. Mut joo,
tämmössä tähän, tällässä tähän aamuun sitten, että joo. Nyt täytyy ottaa toi aamulääke. Tosta. Sitten otetaan tällainen. No tällainen. Että pärjäillään. Tämmönen, mikä tää on tää D-vitamiini, mitä auringostakin saa. Mut nyt ne naamani näkkiä. Sinne meni, että tää pätkähti. Mut joo, tämmöstä tähän aamuun sitten joo, että tällaista nyt taitaa nää, mä oon pessy hampaat justiin nytten ja no, miksei se lähde siitä? Jotain paskaa tossa. Oli nyt kielenkäyttö. Jotain tossa on tossa. Mähnää tässä. Jotain mähnää tässä heti tässä pumputtajassa. Tässä pumputtajan pinnassa jotain. Mähnää, joka ei mennä lähteä millään pois tästä pinnasta. Tuohon on tullut jotain smäikkää tuohon pinnalle. Se ei nyt teille näy, mutta siinä on jotain pinnalla jotain. Mä en tiedä mitä. Mitähän siinä on siinä pinnassa. Niin. No niin, nyt se lähti pois siitä pinnasta. Noin. Iso kiitos vielä pumputtajan lahjoittaneelle, joka lahjoitti pumputtajat, niin iso kiitos vielä kerran. Tää on huikea juttu. Tää on niin huikea juttu, että ei tätä voi edes oikein käsittää, onks tää totta vai unta. Mut näin. Kahvina meillä on tällaista tumma kahvia. Mut semmoista tähän aamuun sitten alkaa tästä tämä aamu mukavasti ja pitää sanoa vielä tälle päivälle, että joku tuossa kyseli, että pelaisin jotain. Joku peli se oli, että mitä mä voisin taas pelailla, mutta tänään ei tule pelistriimiä, ei illasta tule. Ei tule pelistriimiä illasta. Eikä tule myöskään mitään muutakaan illasta. Eikä tule mitään, jos joku ihmettelee, että miksi ei tule videoa. No, illasta ei tule. Pahoitteluni vaan siitä nyt suoraan, että illasta ei tule videoita sitten. Et jos joku ihmettelee, että näin. Mutta ei tule videoita, niin ei tule. Näin. Ja ainoa miten mä nyt, jos joku, kun taas kuitenkin siellä ruvetaan pommittaa ja ihmettelemään, että miksi ei tuu video. Niin kun ei tule, niin ei tule. Ja se on siitä. Ainoa mitä voin sanoa että meikälle on kutsuttu synttäreille tänään, niin sen takia ei tule videoita ja siitä ei sen enempää. Se on aikuisten synttärit ja siitä ei sen enempää. Siitä ei sen enempää sitten. Näin. Että asia on loppuun käsitelty. Että semmonen tapaus tällä kertaa ja ei muuta kuin
tsemppiä kaikille lauantaille sitten. Viettäkää mukava lauantai. Ja näin. Näin poispäin. Eli semmoista. Sen takia ei sitten tule illasta mitään. Sitten, jos ihmettelette, että nyt ei tullut video, jäis meneen aikaa. Nyt ei tule. Tulee sitten jossain vaiheessa myöhemmin, jos jotain on. Voi, jos on jotain, mutta nyt sitten. Näin. Mutta sellaista. Sellaista se on. Nyt otetaan tästä vielä viimeiset öljyt naamariin ja kohta tämäkin on juotu naamari. On siitä jo aikaa mennyt, kun tämä otettiin. Muistatko sinä, kun tämä otettiin käyttöön? Juotiin vähän liian isolla lusikalla. Juotiin aika... No ei se ihan loppunut vielä, mutta juotiin aika isolla lusikalla tätä ensiksi. Otettiin oikein kunnon ruoka lusikalla, vaikka teelusikalla kai niitä pitää ottaa. Mä en tiedä näistä öljyistä, että miten näitä öljyjä syödään. Mä vaikka joisin ton öljyn tosta kitusiin saman tien, jos sen olisi mahdollista, niin saman tien luikauksella voisin koittaa vetästä tällaisen kitusiin. Mutta en tiedä, ei kai saa ottaa kitusiin kerralla kaikkia. No tässä on se suositusannos, on se. Ruok-tee-lusikka. Tee niin kuin lusikka. No ei se ihan olekaan. Tee niin kuin taneli. Näin. Ja lähdetään kattoon sitten, että ketkä viettää limppareita. Hetken päästä, kun mä saan nää kädet putsattua kädet puhtahaksi. Katsotaan sitten samalla, että ketkä viettää limppareita. Ja partakin pitäisi mennä kohta ajelemaan. Mut sellaista tällä kertaa, tälle päivälle sitten. Tästä se vaan se viikonloppu, tai lauantai alkaa ihan mukavissa tunnelmissa. 23. päivä on tänään. Jyrki ja Yrjö ja Jyri. Jyrki, tee joskus miehen työ. Jyrki, neo. Näin se vaan laulussa sanotaan, mutta näin. Semmoset on sitten päivän tunnelma, että se on 23. päivä ja puoli kuusi on sitten. Että näin. Semmosta. Hyvä kukkainen tuoksu, kun te ette pysty tuoksuttamaan oikein sen, niin hyvä kukkainen tuoksu tulee tällaisesta pesuaineesta. Tulee hyvä kukkainen tuoksu. Te ette nyt valitettavasti pysty tuoksuttamaan sitä, miten se kukkainen tuoksu tuoksuu, kun on kädet pessy, niin se oikein kunnolla raikastaa. Ei tule ihan liian voimakas, kun ei sitä kauheasti käytä, niin se ei ole liian voimakas tuoksu. Ettei tule allergista reaktioa siitä, jos on liian voimakas tuoksu, niin voi pörähtää allerginen reaktio siitä, jos on liian voimakasta. Mutta joo, ei tässä oikeastaan tähän aamuun sen kummempaani. Kello rientää kohta 8, se on kohta varttiin vaille 8 ja... Sellaista oikein railakasta ja mukavaa aamuntynkää teille kaikille sille kotiin sitten. Ja viettäkää mukava lauantai. Me nähdään taas sitten seuraavissa videoissa. Ja katsellaan sitten taas tästä sitten sitten, että mitä sitten tapahtuu. Mutta sanoin vain jo, että illasta ei tule videoa sitten. Tulee sitten jossakin, joskus sitten, kun sitten taas sitten... Että näin. Sellaista. Ei tarvitse sitten ihmetellä sitten, että miksi illasta ei tule videoita ja tullaan melkein puhelinlinjoja pitkin meikäläiselle. Miksi ei tule videoa? Näin.
näin se vaan menee, niin silloin minä sanoin, että kun on semmoisia menoja, missä ei voi kuvata mitään, niin silloin ei kuvata. Kun on sellaisia menoja, missä ei voi kuvata, niin silloin ei videoita tule. Että sellainen tapaus. Että näin. Ne ei ole sellaisia paikkoja, missä meikäläinen voi sohottaa kameran kanssa niin, että lähtee. Tai kännykän kanssa. Ne ei ole sellaisia paikkoja. Näin. Että semmonen. Mut ei tässä nyt oikeastaan sen kummempaa, niin sanoinpahan sen vaan jo heti, ettei tarvi ihmetellä teidän sitten, että mikä on tämän päivän meininki sitten. Ja kohta mä suon kahvia ja pääsen nauttiin kahvista ja ajaan parran pois. Ja tai ajaan tätä hiekkapaperia naamalta. Ei tämä tässä keskellä naamaa ei lähde mihinkään, että parta eleen pois. Ei tää tästä katoa mihinkään, mutta tämä hiekkapaperi täältä ympäriltä pitää ajaa pois. Jännä, kun tää ei tarkenna tähän. No niin, nyt se lähti tarkentaa. Oli kyllä jännä, että ei tarkenna sitten. Tää on tämmönen vauhtikiekko. Tämmönen vauhtikiekko, missä on numeroita. Jännä, että semmonenkin joskus tarvii olla tommonen vauhtikiekko. Mutta ei siitä sen enempää. Niin mä saan ihan justiin kahvia. Ja katsellaan taas sitten tässä jossain vaiheessa jotain sitten, jos tänään tulee vielä videoa sitten. Tai onko tämä sitten tämän lauantain ainoa video, niin se jää nähtäväksi sitten. Mutta ainakin illan viimeinen tämä saattaa olla sitten. Mutta joo, tai mikä on illan viimeinen sitten, mutta ei tässä nyt sen kummempaa sitten, että katsellaan sitten, että miten tästä tälle päivälle sitten, ja koittakaa viettää hyvä päivä sitten, ja pahoitteluni siitä, että ei pelivideoa tänään. Mä en tiedä, olisinko mä jotain pelannutkin tänään, mutta jää nähtäväksi, mutta tänään ei pelivideoa nyt, pelijuttua tule näin illasta, tänään ei tule. Sitten ei tule mitään pelailuja. No niin, nyt mä katselen tässä justiin, sen takia mä oon täällä vähän piilossa, kun te ihmettelen, mihin se katosi, niin minä katselen tässä, että joko se tiputti kahvinsa, että minä saan otettua kahvit tästä näin ja laitettua tämän kahvin nyt sitten. Kahvi menee nyt sitten ensimmäistä kertaa tähän pumputtajaan. Onks tää nyt todellista? Ei siitä sen enempää. Että nyt kahvi sujahtaa. Noin. Ensimmäistä kertaa menee kahvit sinne. Noin. Sinne meni kahvit ensimmäistä kertaa. Meni sinne kahvit. Noin, sinne meni kahvit ekasta kerrasta. On siellä kahvit. Siellä on kahvit. Tämmönen on tämä sitten. Tämä. On tämmöinen. En mä oon tällaista nähnytkään, että tää on tällainen. Tässä on tää koko pumputusosa on tässä, millä pumputetaan sitten. Millä sitten pumputetaan.
siinä sitten pumputetaan. Ja näin. Nyt pumputukset on keskellä. Nyt on toi pitää olla tuossa keskellä toi. Noi pitää olla tuossa keskellä noi viivat. Noi, että voi pumputtaa. Niin nyt voi sitten pumputtaa. Ja ottaa sitä kahvia. Tää on hiljainen pumputin. Tämä ei pidä mitään meteliä, että mä pumputan, niin tää on hiljainen vehi. Hiljainen pumputin on hyvä. Mutta nyt. Ai mitkä kahvit. Ja sit jos halutaan antaa seuraavalle pumputtajalle kahvit. Ja se on ensiksi kohti meikäläistä, kun pumputan. Ja sit jos tuolla seinän puolella valoa kohti on seuraava pumputtaja, niin ei tarvii muuta kuin kääntää pumputtaja häneen kohti. Hän pumputtaa, sitten pumputtaa vasemmalla puolella oleva tyyppi tai oikealla puolella ja sitten ottaa vasen puoli kahvia sivusta, joka puolelta ottaa kahvia. Niin ei tarvii muuta kuin kääntää pumputinta, kun pumputin pyörii pöydällä 360 astetta. Niin ei tarvitse aina nostaa pumputinta sitä pumputtajaa kohti, niin kuin tässä tapauksessa isommasta pumputtajasta se pitää aina nostaa sinne pumputtajaa kohti, mutta tällä pikkupumputtimella tarvii pyörittää pöydällä 360 astetta, niin kaikki saa sen oman kahvinsa siitä, eikä tarvitse nostaa pumputinta pöydältä, vaan pyörittää sitä voi. Sitä pumputinta voi pyörittää 360 astetta, niin saa jokainen kahvin nostamatta pumputinta pöydältä. Noin, sellaista. Ihan loistava pumputin. 5/5, kun molemmatkin on. Mutta joo, nyt sitten tästä alkaa tämä aamu sitten olla tästä ready. Mut joo, ei muuta kuin oikein mukavaa tätä aamua kaikille. Ja tästä se lähtee sitten. Kello on kohta 8, niin se on 7:50 tasan. Niin katsellaan sitten, se on tasan 7:50 nyt kello, niin katsellaan sitten jossakin vaiheessa lisää sitten, että miten tästä edetään. Se tämmönen näkymä on meikäläisellä älykellossa nyt sitten, oli toi näkymä sitten ja sellaista. Mut joo, nyt ei muuta kuin näihin heräämisiin. Joo, mä sammutin nopeasti ton videon, ettei katkee video nyt, niin ei mulla mitään sen ihmeempää ollut tähän nopeasti tähän aamuun. Ja tästä se aamu heräilee ja katsellaan minkälaista lauantaita sitä tulee. Ja tällaista vähän tuulee ja pikkusen muuta, mutta ei oo kylmä eikä mitään muutakaan. Niin. Sellaista. Joo, ei meikäläisillä mitään sen kummempaa ollut, että viikonloppua kaikille ja siitä lähdetään, että viikonloppua kaikille. Se on sopivan viileä tuolla ulkona. Sisällä on vähän lämmin. Mä oon tätä yrittänyt ottaa täältä jo pois noita lämpötiloja vähän pienemmälle. Täältä on pienennetty virtoja täällä, ettei tuu liian kuuma sitten. Tule liian kuuma. Mut joo, ei tässä oikeastaan sen kummempaa, niin näillä eväillä kohti lauantaita mennään. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja katsellaan taas sitten, koska voidaan taas videoa kuvata, niin sitten tulee jotain kuulumisia. Mutta nyt aamu on tässä näihin kuviin ja näihin aamuisiin. Ja oikein tunnelmiin. Ja kahvin tuoksuisiin tunnelmiin. Ja kiitos vielä kerran pumputtajasta. On huikeet pumputtajat. Ei voi muuta sanoa kuin kiittää ja kumartaa pumputtimista. Että ei muuta kuin oikein mukavaa ja riemuisaa lauantaita teille kaikille. Jokaiseen tupaan mukavasti. Näin meikäläinenkin viettää tästä hyvän aamun.
Ja ei muuta kuin aamua kaikille. Oikein ratkeria muisaa. Aamua kaikille. Pahoitteluni, jos video on liian pitkä, mutta ei voi muuta sanoa kuin näihin kuviin ja näihin aamuisiin kahvin tunnelmiin. Ja tästä lähdetään sitten sitä aamua viettäneen näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee.